Jaha, huomenta päivää ja tuomion päivää. Tänään lähdetään katastamaan tämä 203 Mersu. Vanha kun on kuppakasa. Varmaan tämä Mersu eniten on videoilla tällä kanavalla pyörinyt. Onhan tämä aina ollut menossa mukana ja tätä on pitänyt laitella ja joka vuosi katastella ja tehdä aina jotain. Mutta kello 11 on varattu aika, niin lähdetään katsomaan, että miten ne sanoo. Onhan tätä jotain korjattu ja mitä nyt itse vikoja löytänä, niin koettana jonne pois eliminoida, että tiedän vaikka leimo suohtas. Ei ehkä suohan, mutta toiveajattelua on hyvä pitää yllä joskus. Joo, oli tarkoitus peistäkin aato edessä päivänä, mutta eihän minä sitten kereenä ja joutan. Ihan väittääkin ihan tosattaa. Aina että on niin pakkelpölyyssä ja vaikka missä pölyyssä, mutta ei kai tuo haitainen varmaan. Joo, mitä vielä eilen puuhastelin tässä, niin no vähän pohjamualla oli noita hiottuja paikkoja tai jo toissa päivänä ja lisävalo otin eilen poikkeen, kun nähtävästi minä mualloin tuota puskuriakkiin sitten ehkä, niin onpahan pois jo otettu sekin. Ja muuta nyt suurin piirtein aato pitäisi kasassa olla. Ja. Katsotaan mitä ne sanoo. Otetaan aato pihalle. Katsotaan jo miltä se näyttää, kun on tuhrittu muolia tuossa sinne tänne. No joo, siinäpä se on. Mustoa oli pohjamuolia, niin sitä vetäisin vähän sinne pensselillä ja myös tuolla telalakki. Ja siitä se rupeaa tuhrautumaan. Kontti on tuolla punaisella sotaattu, sille pitäisi vielä jotain keksiä. Ja ei hirveän näköinenhän se vielä on, mutta niinhän se on ollut aina. No, takakylkeen on vähän kuorta vaihdettu siihen. Ja. Pistinpähän nuo listattiin paikalleen, kun reijäthän siellä on siellä. Niin mä ne veisi tuonne ovien sisään, jos vettä sattaa. Tai ei siinä kuin leemalla. Se on pian asia tuossa leema ja sitten jatketaan sitä aaton puunnausprojektia. Mulla nyt käypä tässä tämmönen idea, kun tiellähän kulukisi tämmönen nätti vekki tiellä. En tiedä, jos mä mualloisin niittämään tuota. Alapuolen jolla eri sävyllä. Jättäisi tuohon on ihan hyvä vielä tuo sininen yläpinnan muoli. Niin jättäisi sen tuolta. Ja ei tarvitsisi niin paljon tehdä noita päättelyhommia, suojaushommia siinä eikä mitään. Tällä alalla tietysti mualloisi, niin sehän ei kummonen homma olisi. Laiska kuin piru. Sais konepelin niin jättää vaikka mualloamata. No konttia pitää jollain kakalla tuhrata vähän, mutta. Katsotaan. Koitetaan nyt se leima suha ekana. Vaan minäpä lähden konttorille, niin katsotaan mitenkä käypi. Kuinka pitkä vikaalista tullaan. Nyt en lähde jäätelölle niin kuin viimeis lähin. Ennen leemua kävin jätskin syömässä, että varmasti leema tullaan. Eipä tullutkaan. Nyt en sitä virhettä tiedä. Olen varautunut kaikkein pahimpaan. No niin, luetaanpas vikalistoa. Hyväksytty, ei mitään vikoa. On se muuten hyvä auto tuo Mersu. Kaikki on kouhillaan kyllä. Ei perkele. Iloinen yllätys. No iskarit on hyvät totta kai ja pakokuasut on ihan hyvät. Niin tuo insinööri sanookin. Toiset höyräkehtelee, että Mersu ei osaa bensamoottoria edes tehdä, että arvot ei ole ikinä kohdallaan, mutta tässä on taas poikkeus, että ei ole ikinä ollut niiden kanssa mitään vaivaa. Jarrut tippelas ja eipä siinä. Otetaan sen kunniaksi laku, superlaku. Muistit, että mullahan tämmönen teline on muuten tuossa olemassa, niin siihenhän minä sain Osmon. Vai se kyllä on hyvin tuossa, aika heiluvainen on, mutta tää ehtiä sille joku hyvä paikka. Jarrut oli hyvät. No takana oli vähän no oli sallitussa rajoissa oli heitto, mutta
toisella puolella, tällä puolella varmaan vähän tapitsillä tai joku jumittaa vähän. Pitää kyllä ihan, mutta heitto oli 25%. Ei väljiä, niveliä, ei mitään. Hyvä aatu. Nyt ei tarvi, kun me vaan laitellaan nuo. Muoliasiat kuntoja. Ja. Muoliasiat laitellaan kuntoon. Tuo kyllä hytkyyä tuossa aika ilikkästi. Kiven iskua helmoihin. Sitten muuallailla vähän noita kylkiä ja pitää nyt talliin ottaa tämä ja hiasta ne kyleet. Vai pitäisikö minun vielä pohjamuolata? En ole nyt ihan varma. Pitää nyt miettiä. On kiven isku tulloo helmoihin joka tapauksessa tuonne listaan asti ja pitää sitä muolihommelia miettiä. Muolataanko koko aato? Vai annetaanko olla nuo niinku katot ja muut? No katon mualluu vähän telalla, niin sinne niitä äkkiä niitä rantuja tulloo ja paskahiukkasia tippuu, itikoita on täynnä ja jos tehtäis semmonen törkkeä 2 värimuallas. Muutamia väriä siihen miettinä. No musta ois toinen tai 1. Vai ehkä minun pohjatyöt on niin paskat, että tulloo hirveen näköinen. Sitten jotain tummaharmoota tai semmoista melkein mustoa. Tää on ihan mersu. No ei nyt hoppe. Ehkä semmonen vaaleama harmo. En tiedä, olisiko se törkkeen näköinen. Pitäisikö minun tekoälyltä kysyä ja näyttäisikö se vähän mulle mallisuorituksia. Katsotaan. Tai sitten jos koko aaton muualla, niin sittenhän se pitää värivaihtoa ihan kokonaan. Sittenhän se olisi vaikka se vihreä tai keltainen tai mikä vuonna. Matta musta toki kiehtos hirveästi, mutta se on se mattaväri vähän on semmonen, että tässä oikein aatonmuoli varma tai joku hommata ja se on se mattaväri, se ei taho siistinä pysyä, kun sen aikaa kun saat sen muualana ja sitten se on jo hirveän näköinen. Katootte. Kyllä kun keikuttaa. Ei oo tukeva teline, ei uponut tuonne rööriin tuo minun huorukka tuossa. Keikuttaa nyt vähän. No minä otan mesen talliin. Ja. Ruppeen miettimään seuraavia juttuja. Mä pitää sanoa, että oikeastaan jopa yllätti, vaikka oli nyt varautunut tällä kertaa, että vikoja oli jo huorukoitu poikkeen. Mutta silti se aina yllättää. Se on vähän niinku hammaslääkärissä vuoronsa odottaa. Että no hammaslääkärissä ei pääse itse oikein kahtomaan, että mitä sillä tapahtuu. Tuolla minä kyllä änkävyn niin nosturi alle ja joka paikka, että varmasti tiedän ja nien ja että jos sitä vikoja löytyy, että mitä pitää sitten oikeasti korjata, että ei ihan. Mä arpomisessa sitten. Saattaa olla aina, että insinööri tarkoittaa toista ja itse älyää sitä, tai ymmärtää toista, niin tullut niitä väärin ymmärryksiä. Mutta nyt on helppo, kun ei tullut mitään laittaa.
Voin päästä tuossa tämän Mersun kanssa uudestaan. Ja pitää meidän tähän nyt ehkä ne öljyt kuitenkin vaihtoa sitten. Ja ilman suodattimen muuten vaihoin kanssa eilissä päivänä. Muistin, että mullahan tähän uusi suodatin on, niin vaihoin voruilta synny vaihoistu varmaan. Tuolta se lisenssiplaattilamppua ilmoittelua, että se olisi pimmeänä. Ja samoin se lisäjarruvallo se välillä ilmoittaa, että on pimmeänä, vaan kyllä ne pellii. No kyllä, Mersu on taas iskussa. Minähän olin jo silloin keväällä ihan varma, että nyt se loppuu, kun se takakylki oli minkälainen paska se nyt olikaan, mutta ihme, että minä sain sen verran aikaa, että sain korjattua sen takakuoren siihen. Tää kahtoo, löytyisikö mulla siitä kuvia tähän liitteen, vaikka miltä se näytti. Ja no nythän se näyttää, no ei hyvältä, mutta ehjältähän se näyttää nyt. No joo. Mersu ei nyt kontenttia lisää tuottana, että ei ollut 100 metrin pituinen vikaalista. Niin ei tarvii nyt korjausfilmiä sen osalta tehdä. Että Aato on nyt sitä myöten niinku iskussa. Mutta nyt öljyt vaihdellaan ja nuo kyleet laitellaan nyt jonkunlaiseen kontikseen. Ja teloja on jo hommattuna, vaan muolihomma mulla vielä on vähän niinku mietinnöissä, että mitä ja miten. Mutta katsotaan sitä sitten. Joo, tukkirekaan perässä tässä köttyyttelen 60, mutta aikaan meillä kiire on minikki. Kotiin nyt kahvijuontia ja leipäpalasen teidän syöjä. En tiedä, pitäisikö tänään ihan Mersun vappaan päivä, että antais Mersun nyt huilia vähän sen ja sitten ruvetaan jatkamaan Mersun hommia. 211 pitäisi kansan muuten se öljyt vaihtaa. Siinä olisi kansan projekti ja tuli mieleen, että kun niitä 17 tuumaisia vanteita olisi nyt yksi sarja ylimääräinen, niin pitäisiköhän mallata yksiä tähän, mitenkä ne käyttäytyisi. Huomasin nimittäin paperissa lukkoa, että 17 on joskus ainakin ollut, mitä erityisehtoja niissä lukkoo. Ei me nyt se isompi järtä hurjimmaan, mutta katsotaan miltä ne näyttäisi. Eipä siinä. Tillohan kanava ja katon vilimiä. Ja kiitos kaikille, jotka on sempanna Mersu-homman kanssa, että kyllä sinä vielä Mersulle leeman suot. Ja eihän minä saa. On toki niitäkin ollut, jotka ei ole uskonut elässä, että täällä ennen leemoa suoha. Ja varmastihan siltä löytyy niitä, jotka väittää, että paras kaveriko vai isäs vai äitis vai mummus kataasti se Aato, että muuten tuommoiselle voi leemoa suoha. Mutta näkyy suova, vaikka ei ollut. Oliko sukulaisia? Ei tänään ollut. Joo, eipä siinä. Minä ajan kotiin. Ruppaan kahvijuontiin. Semmoista peliä. Kiitos ja näkee.